Se on morjens. Anteeksi, köhäni. Joka johtuu aivan ja pelkästään vaan täällä olevista. Nyt on toinen päivä menossa. Ilman tupakkaa. Mitään en ole vielä rikkonut. Sikäli on hyvin, että kämppä on säilynyt melko ehjänä. Niin tehdäänpä sellainen juttu, että koska meillä on ihan sairaanmoiset tupakan himot. Näin muuta kuin vittu, sinne menee. Kaikki purut pois. Menkää pois, tupakat. Ei ainakaan pääse nyt meinaa tupakalle, kun ei ole tupakkaa. Meinaa himot on hirveet. No mut pakko se on lopettaa. Mutta sitten asiaan. Tähän piti näyttää, tehdä teille. Näyttää. Kustomille nyt ei ole tapahtunut yhtään mitään. Koska mä en ole jaksanut siellä korjaamalla nyt käydä, kun tässä on ollut kaiken maailman juttuja ja muita, niin tehdä mitään tolle, suunnitella edes valoja tai sähköjä. No kyllä mä hain sieltä sähköjohtoja ja on mulla tosta pitäisi kaapista katsoa mitä on. Mutta itse asiahan on tämä. Mulla olisi kaksi tällaista 90 viritettyä moottoria. Niistä tässäkin on esimerkiksi narakun sylinteri, korkeapaine männällä. Tämä on se, mitä mun videoissa on paljonkin näkynyt. Iso venttiilikansi, iso kaasarin kurkku, isot kanavat on tehty, 24 millinen kaasari, 5 gramman rullat. Plus tonniset jouset, kytkinkoppakin aivan uusi, ei mikä kytkinkoppa, variaattorikoppa siis. Näitä olisi nyt kaksi myynnissä. Mutta tietysti te pidätte hintaa hirveänä, teidän mielestä voi ehkä kuulostaa 500 joltain kauhealta hinnalta. Mutta ei se ole tollasesta moottorista mitään. Ruvetkaa sitten tekemään kokonaista tollasta konetta. Siellä on vittu kytkimen jouset vaihdettu ja kaikki tehty. Toskin on ihan uusi kampiakseli ja tepat ja kaikki ihan niinku täysin, no, viritetty 90 kone. Ja niitä on toinenkin olemassa vielä. Se on kyllä eri paikassa kyllä nyt. Ja sitten on näitä. Yhdenkin kaverin piti ostaa tällainen. Onpas täällä, mutta täällä onkin hämärä valo. Näitä nokka-akseleita. A12 nokkia. Yksi kaveri osti tällaisen ja yhden kaverin piti ostaa. Se peru sitten, siltä oli kaasari mennyt, se tarvii ostaa uusi kaasari, se yritti ruinata multa kaupan päälliseksi jotain. Nää maksaa 100 kun mä myytän. Mutta se kuka ton osti, niin kiitti ja sanoi, että Sigmasta loppu näyttö, kun laittoi ton nokan, tän nokan kiinni. Näitä on pari jäljellä. Nää maksaa 100 kappale. Siitä ei tingitä. Vittu, mä teen ihan mitä tahansa muuta niille sitten jotain. Sitten on tietysti mahdollisuus ostaa tuolta 90 sylintereitä, kaasareita. Toi paisarikin vielä joku, jos haluaa sen, niin se on 20 €, minä vaan pakkaan sen. Uutta kytkinkoppa. Viritettyjä pakoputkia. Siinä on muuten se vääntöpakoputki, missä toi saatana hieno resonanssisäiliö. Siellä on muuten 80 kone, minkä saisi 250 tos kunnossa. Siinä on narakun nokka. Narakun V2 nokka. Nyt täytyy jostain tavaroista pikkuhiljaa luopua. Näitä on ruvennut kertyä niin paljon.
yksi moottori on siellä. No nyt se nokka jää tonne. No ei se mitään. Mut tollasia. Tollasia kölliköitä. Ostakaa vittu jostain halvalla joku paperillinen mopo ja ostakaa multa siihen kunnon moottori, millä pääsee lujaa. Ettehän te varmaan. ES maksaa euron. Noin moottorit maksaa 500 € kappale. Niin ettehän te niitä tämän kanavan kautta tietenkään osta. Mut kyllä mä tiedän niille kyllä sitten ostajan, mutta olisi nyt sitten ollut, täytyy katsoa mitä niille tekee. Ja tolle en oikeastaan oo tehnyt yhtään mitään, enkä teekään. Mutta sähköjä pitäisi pikkuhiljaa ja tuossa on muuten virtalukko. Akkukotelokin on tehty. Ei se oikein näyttäisi pitäisi. Mutta tollasen koneen nyt saisi. Alle osien hinnalla. Täydellinen pultaa kiinni operaatio. Ja kyllä pääsee. Vauhtia riittää. Ja vaarallisia tilanteita. Ei mulla muuta. Täytyis mennä muuta kattoo oikeastaan vielä yksi juttu. Onkohan mun mitään hyvää täällä keittiössä? Tai siis, totta kai tuota. Viinapullo, leijonaa. Mut onks mun jäägermaisteria? No on sitä tippa vielä. Hölsky, hölsky. Näihin kuviin tunnelmiin. Katsellaan.